No niin, se on morjesta pöytään. Tässä onkin nyt sitten seuraava epistola tuloillaan. Tommosesta määrästä lämpökäsiteltyä koivua pitäisi nyt sitten laihtia 20 tällaista laatikkoa. Tämä on taskukellojen säilytysrasia. Ja nämä puut menee tästä nyt sitten seuraavaksi tonne laserille, ja sinne osat leikataan tämmöisillä sormiliitoksilla, kuten tässä näkyy. Ja sitten ne menee tonne hiontaan ja kokoonpanoon ja viimeistelyyn ja saranointiin. Ja tänne sitten tulee niin sisälle vielä pehmusteet. Tässä mallissa nyt ei ole pehmusteita vielä, mutta tähänkin tehdään sitten mukaan. Ja puolet niistä laatikosta tulee juuri tämmösiä. Ja toisesta puolikkaasta tulee vähän korkeampi, että sinne tulee tarjotin sisälle. Ja siihen 2 kerrokseen 4 kelloa sitten päälle rinnakkain.